Suomi ja Bulgaria ovat tavanneet Helsingin Olympiastadionilla MM-jalkapalloilumerkeissä. Ottelu, jonka bulgarialaiset voittivat, kuului MM-ottelujen 7. lohkoon. Yleistoteamuksena voidaan sanoa, että bulgarialaiset olivat parempia, mutta että suomalaiset tarjosivat kovemman vastuksen kuin oli odotettu. Peli alkoi erittäin vauhdikkaasti, mutta rauhoittui vähitellen, vaikka bulgarialaiset jatkuvasti olivatkin painostavana puolena. Meikäläiset tekivät useita onnistuneita läpimurtoja, mutta varma maalivahti Georg Naidenov torjui yritykset. Toisen puoliajan kulku oli suunnilleen samankaltainen kuin ensimmäisenkin, ja lopputulokseksi merkittiin Bulgaria-joukkueen voittotulos 2-0.